Seiväshypyn kaksinkertainen maailmanmestari Sam Kendricks on suljettu Tokion olympialaisista koronavirustartunnan vuoksi, Yhdysvaltain olympiakomitea tiedotti asiasta torstaina. Urheilijoiden, valmentajien ja henkilökuntamme terveys ja turvallisuus ovat meille tärkeintä, liitto kommentoi. Hänet, Kendricks, on siirretty hotelliin eristettäväksi paikallisten sääntöjen ja protokollien mukaisesti. Sam on uskomaton ja arvostettu jäsen Yhdysvaltain joukkueessa, hänen läsnäoloaan kaivataan. Emme voi kuitenkaan yksityisyyden kunnioittamiseksi kertoa hänestä tässä vaiheessa enempää, vuosien 2017 ja 2019 maailmanmestari voitti Riossa olympiapronssia, Kendricksin ja maailmanennätyksen ruotsalaisen haltijan.